Terve! Viime kerralla oltiin siellä karhupesällä ihmettelemässä, minkälainen asumus sillä karhulla on siellä ollut. Ja niin kuin siinä näkyy kuvasta, niin se oli jo useamman päivän ollut siinä pesän kuppela herreillä ja sitten tuli sopivat hankikelit ja sehän lähti liikenteeseen. Ja siitä on nyt 4 päivää, kun se lähti liikenteeseen ja pikkusen suotti sitä silmällä piettyä siinä, mihin suuntaan se lähtikin, ja oli pikkusen ehkä semmonen tieto kautta epäilys edellisen kevään reissusta, että tähän suuntaan se lähtee uudestaan. Ja nyt ollaan teillä taas jäljellä ja mitattiin tuossa jälki, että samaa karhu kyssessä, niin just katon tuosta kepsistä. Linnun tätä 17,7 kilometriä on se karhu nyt tullut 4 päivää. Ja sehän ei ole tietenkään mitenkään suoraan kävely, vaan mutkitellen. Niin kyllä se kun Jermu lähtee liikenteeseen, niin latu näkyy maistuu. No eipä mitään, katsottahan jos saadaan jäljitettyä, on tosi hyvä keli karhulla mennä. Ei niinku käytännössä välillä uppo ollenkaan tuossa hangella. Niin pikkusen matkoa mennään perästä ja katsotaan mitä se teillä touhuvaa. Täytyy kyllä sanoa, että nämä liukulumikokset tämmössä hommassa, niin on pirun hyvä. Että vaikka sinänsä tää hanki kyllä kantaisi minuuttiin kävellä tiellä, mutta niin näillä on pikkusen joutuisampi kulukea, kun saa pikkusen liukua mukaan. Mutta sitä karhun käyttäytymistä, kun se teillä metässä kulukko, niin tässäkin on hyvä esimerkki, miten se on orjallinen tekemään jotain juttuja, että se hyvin paljon käyttää kaikkia maaston painotteita hyväkseen, kun se kulukkoo metässä. Ihan vain sen takia, että se olisi vaikeampi havainnoida sieltä. Ja toiseksi, kun se menee ojien pohjia ja muita, niin sillä on mahdollisuus äänettömänä teillä kulukkea. Eli tässä näkyy, kun se on tullut tuommoista tiheäköstä ja tässä on tämmönen noin metrin maanpinto alempana oleva oja, mihin se on laskeutunut ja jatkanut ojoa pitkin tuonne eteenpäin. Toiseksi siinä ojassa kestää hyvin tuo jääkki, niin sitä ei jää edes jälkeekään, kun se on mennyt tuosta eteenpäin ja sitten hyppäävä jostain jonkun ajan matkan päästä niin ylös ojasta. Ja sinä saa sille edes mitään syytä niin tällä kelillä mennä ojan pohjaa, että ihan yhtä hyvin se pääsee hangen päällä muuten niin liihnimään, mutta kun se on tapa tehdä jotain, niin se on pakko. Ja samoja asioita se käyttää esimerkiksi koira eessä kun männöö, niin samalla tavalla noita ojien pohjia ja muita painotteita, että se on mahdollisimman vaikea aina havaita siltä. Ovella kettu. No niin. Toinen tyypillinen juttu, mitä se tekee melekkänsä lähestulukkonsa kaavamaisesti, kun se metässä kulukko ja varsinkin semmoisella kelillä. Kun se itse älyy, että hänestä jääpi jälki tuohon maahan, niin eli se oli tuolta se karhu laskeutunut tähän ojaan. Ja tässä näkyy, kun se on ojan pohjaa pitkin männy. Näyttää se kulukko tuohon suuntaan. Mistähän mä nähty, tuossa näkyy hyvin jälki. Ja se on tuonne tehnyt ojan pohjan palluuperät. Ja se on sen jälkeen niin tullut takaisin tää ojo ja noussut tuosta ojan penkalle ylös ja jatkaa taas sitten tuonne kohti tuntematonta. Ja sulalla kelillä tietysti on hankala arvioida, että miten paljon se tekee noita palluuperiä tänne mehtään, mutta niin ainakin
lumikelissä, mitä on karhuja seuraillut, niin se on lähestulukkonsa kaavamaista tuolla tuo palluuperän tekeminen. Niin paljon en ole noita seurannut, että miten paljon se vaikuttaa siihen, tai onko siinä mitään suhdetta, että monet palluuperät se tekee ennen kuin se käypi makkuulle, mutta niin joka tapauksessa niin ajatushan sillä on, että hän sotkoo mahdolliset perässä liikkujat pois jäljeltä ja sopii olla rauhassa. Katsotaan vähän eteenpäin vielä, löytyykö jotain muuta tämmöistä tyypillistä käytöstä. Jos mietitään metätystilanteessa tätä karhun käytöstä, niin kuin tässä, kun tää on kulkenut semmoisen 100 metriä tätä ojoa pitkin. Ja oltais metällä ja se olisi niin ikään niin siirtyvässä haukussa tuo karhu. Ja arvelin, että annahan kun juoksen tuohon eteen, niin tääkin on tämmöistä harvennettu mehtä, että elokuussa tässä on ihan hyvä ampua, mutta niin siinä vaiheessa kun se karhu kulkee tulee ojaa pitkin ja meikäläinen on 1,80 m pitkä ja näkyy suurin piirtein pipotieltä pohjalta, niin siinä voi päätellä, että haukku tulisi hyvin kohti ja aika sanotaanko 15 metristä niin pääsi menemään täysin huomaamatta ohi, että tämmöisiä seikkoja kannattaa ottaa mielelle ja muisto itse metäystilanteessa sitten, jos päässä on niin mukava hetke, että olisi haukku tulossa tämmöisessä suo-ojikossa vastaan, niin kannattaa melkein jää siihen reunalle kytiksi, niin sopii siitä boksaa tuon lähiettäisyydeltä sitten karhu erääksi. Kaikki saa oppia, kun täällä perässä lihni. Eli tästä jos ajatellaan, että se karhu tulisi ojan pohjoa pitkin, niin me on nyt suurin piirtein metrin korkeudella tuosta pohjasta, niin käytännössä niin aivan täysin piilossa pystyy kulkemaan, että tuolla sivulla olisi passissa, niin ei sitä näkisi korkeutta villauksesta tuosta se meni. Yksi kanssa karhulle hyvin semmonen tyypillinen asia on, että se käyttää tosi paljon kaikkia uria ja polkuja ja semmosia hyväksi, kun se kulukko. Niin tässäkin kun se on tullut tuolta ojan pohjoa pitkin ja tässä tullut tämmönen traktoriura, niin sepä ei ole malttanutkaan jatkoa ennen eteenpäin, vaan niin sanotusti on lähtenyt polku viemään kulkijoon ja lähtenyt sitten etenemään eteenpäin. No niin, nyt oli kokonaista 50 metriä tullut tää karhu niin kuin normaalisti niin sanoisin muan pinnalle ja nyt se tuossa painaa tuonne ojan pohjaan. Laskeutunut tästä näkyy jo. Tuolla tää näkyy. Mitenkä tää pitääkään. Tästä on persmäkkeen laskenut tuohon ja sitten niin jatkaa taas ojoa tuonne eteenpäin. Tuommoinen niin kuusituralikko kun on tuossa ojan vieressä, niin se on nyt ihan saetti hommatta, siitä ei kyllä jää mitään. Tämmöisiä se käyttää niin hyväkseen tuolla metässäkin, kun törmää ihmisiä, niin se monesti laskeutuu ojan pohjalle ja väistää siitä. Päässä hyvin niin läheltäkin kulkemaan ohi, että siitä ei kuule mitään. Ja sitten kun se katsoo, että tilanne on turvallinen, niin se nousee pois siltä ja jatkaa matkaa. Tässä on nyt semmonen, olisiko puoli kilometriä tultu tämän karhun perässä, niin tää on 4. oja, mihin tää laskeutuu kulkiessa, että voisiko sitä sitten pitää jo vähän niin kuin tapana, että tykkäävää käyttää tuommoisia ojan pohjia kulkureittinä. Tässä on aika hyvä arvioida tätä karhun kokkoa, kun se on tämmösen ojan yli tai tuonne rungon alta kulkenut ja katsotaan paljon tässä korkeutta. Semmoinen 80 sentti korkeutta tuolla rungolla, tuosta rungosta muoha, että tänne on jäänyt vielä pikkusen selkäkarvoihin tuosta karhusta, kun se on tietysti joutunut pikkusen vielä kyyristymään menemään. Ihan hyvän näköinen aukko tähän on tullut, kun se on tuosta kuusen alta sukeltanut, niin voisi ajatella, että ihan kookas karhu on kyseessä ja jälkikin on se 15 senttiä, niin se kielii myös siitä, että on
Ihan aikainen uros. Tällä hetkellä ne voi olla vielä alle 200 kiloa, mutta metätysaikka niin on varmasti niin yli 200 elukka kysseessä. Kommea konti. Siitäpä se on tuossa tullut ojoo pitkin tuo karhu ja tullut tämmönen ojan risteys tässä. Nyt täältä sujuvasti jatkaa tuolla toista ojan linjaa taas eteenpäin. Vähän vaikuttaisi, että tämä karhu on ehkä ollut jopa päivällä liikenteessä. Että se on joka tapauksessa niin yli vuorokauden vanha on tuo jälki. Se on pikkusen upottanutkin. Niin kielisi siitä, että ei se yöllä ole kulukana, kun yöllä on nimittäin semmonen teräshanki tiedä, että karhu kyllä päässä ihan jäljetä menemään tuolla. Luultavasti päivällä ollut liikenteessä, niin sen takia sanotaan ojiakin niin paljon kulukana, että tuntenut itselleen turvallisemmaksi semmoisen tavan edetä täällä metässä. Siinä se on nallepoloinen kyllä persekarvansa kastellut. Rätkähtänyt tuohon ojaan ja sitä on ilmeisesti säikähtänyt. Se on hypännyt tuonne taaksepäin ja sitten on tuosta ojan vierestä niin jatkana matka. Mutta edelleen puron pohjaa pitkin. Joo, nyt kun sitä tarkemmin tutkikin näitä jälkiä, niin se on 2 kertaan kulkenut tämä ojaan tässä. Ja se kieli nyt vähän siitä, että se voisi olla tässä lähellä makkuukilla, niin se lähti nyt varotoimenpiteenä tähän sillä, että edelleen jatkakaan tätä jälkeen pitkin seuraamista, vaan ihan pikkusen lenkin, kun on niin aikainen kevät vielä, että se ei ihan ole täysillä aistiloilla se karhukka pelissä mukana, ja kun ei tiedä miten hyvin se on saanut nukuttua, niin talavassa, niin se voi kyllä vähän sen ressitilassa, niin tässä saattaa hangella tulla vielä kilpahiihtotilanne, ja siinä vaiheessa kyllä niin meikäläinen sopi häviä tai hoppeita ihan varmasti. Niin ihan semmonen turvallisuusseikka tehdään tässä ja lopetetaan tämä jäljittäminen tähän ja kieppautetaan lenkki, katsotaan millekä se on mennyt, vaan onko se jäänyt tähän taimikkoon. Se on hyvin tyypillistä tuommoinen tavallaan, että se kiertää omille jäljille, että se jäisi tähän johonkin lähialueelle makkulle, kun se lähestulukkonsa aina haluaa niin vahti niin omia jälkiä. Eli tekee vähän semmoisen ketun lenkiä ja pysiä jälkien lähellä niin makkoomaan, että sitä ei pääse kukaan yllättämään. Niin, lenkki pyöräytetty ja niin kuin arvioittiin tuossa aikaisemmin, että se on eilen ollut päivällä tuo karhuliikenteessä, kun sitä on upottana ja niin varmaan onkin. Ja sit se on tuossa jossain kohin ollut päivämakkuuksilla ja viime yönä sitten lähtenyt hangen päälle liikkumaan ja epäilinkin, kun sitä on upottanut tuolla, että jos se olisi yöllä liikkunut, niin ei se olisi niin paljon jo uponut. Ja nyt näkyy tässä hangella tuo jälki, niin se on niin kuin se on yöllä kulkena, niin kun näkyy, niin eihän siitä jäänyt oikein mitään tuohon hangen pintaan. Siellä näkyy tommonen kymmenjälki. Suhteellisen hyvä sillä on nyt männe. Teillä on lunta vielä paikka semmonen 40 senttiä, että jos se pääsee hirven lähelle, niin kyllä siinä hirveellä kiire tullut. Nyt tullut tuossa niin tie semmosen 40 metrin päässä vasta, niin katsotaanpa miten se tie vaikuttaa tuon karhun käyttäytymiseen, että sitä minä en tiedä, että millä se niinku vaistonvaise, että siinä on tie tulossa, vaan vaistonvaiko se sitä, mutta niin kuitenkin tämä käytös on aina aika samanlaista. Katsotaan miten se on kulkenut. Elikkä tässä tullaan tää karhun jälki ja yllättäen tässä on taas oja ja tuolla näkyy tuo tie mitä kohti se männö. Tuolla 40 metriä matko. Niin, sepä ei kulekaan tästä suoraan tuonne tielle, vaan taas yllättää niin puottaa tänne ojaan ja lähteli ojoo pitkin menemään. Tää on tiesuuntaisesti.
Tuolla näkyy jälki, kun se on noussut. Tuossakin on tipahtanut vielä tuonne ojan pohjaan. Eli tässäkin niin taas jos verrataan metäytystilanteessa, että oltais tuossa niin tiellä passissa, niin sepä karhu kerki, vaikka tulisi hienosti niin haukussa kohti ja sulla on siinä niin katot kepsi, että on pikkunen tommonen oja eessä, niin sepä ei tulekaan suoraan kopiksi tuohon tielle, vaan puottaa tuo taas kerran tänne ojan pohjalle ja tuosta tieltä sieltä ei jää yhtään mitään koko elukasta. Elikkä niin passipaikka, jos miettis tämmöisessä tilanteessa, niin kannattaisi mennä tuohon, missä tuo oja yhtyy tuohon tielle, niin katsotaan vain, niin siitä se hyppää tuon tien yli, vaikka tällä on mitään perässä ollutkaan. Eli vielä siihen karhun tiekäyttäytymiseen, niin se oli tuossa oli tullut kohti tietä, tai itse asiassa tuossa kohtaa, ja siitä se oli lähtenyt sitten taas tätä ojoa pitkin tänne ja tuonne, ja tuolta oli tullut vielä tähän kohtaan, ja tästä se on vasta ylittänyt sitten puroa. Tässä nyt ei näy ennen jälkeen, kun on sen verran niin kova tuo hanki, mutta siitä se on nyt tullut tämän tien yli ja jatkanut tuonne purovartta taas eteenpäin. Siis tuokkiin sitten niin verton vaan taas mehtu tilanteessa, että olisi tämmöisellä tieuralla passissa ja ajo tulisi sinua kohti, niin tuo on käynyt enemmän kuin 2 kertaa, että se ei tulekaan suoraan tien yli, vaan lähtee tien myötäisesti kulkemaan. Ja jos on useampi passimies, niin semmonen L-passi tuossa on helkatin hyvä, että pari ukkoa jääpi siihen tulosuuntaan lähen tielle ja yksi huippevää sitten niin metän puolelle. Niin monesti se, kuka on 50-100 metriä siellä metän puolella, niin pääsee sen karhusta ampumaan. Niin kuin tuossakin tilanteessa, niin käytännössä tässä tiellä olit, niin se tuli ihan sulle kopiksi 40 metriä. Villastakkaan et nähnyt ja sen jälkeen se meni tuommoista ojan pohjoja, mikä yhtyi sitten isompaan puroon ja tuossa puronotkosta niin hyppäsi sitten tie yli. Ja aivan samalla tavalla se käyttäytyi aina koiran niin eessä, että se on niinku hyvin semmoista, näkyy tavanomaista muutenkin, kun se kulkee rauhaksi tiellä, niin samalla tavalla se käyttää noita maastonpainotteita ja olosuhteita hyväksi, että pääsee niin mahdollisimman huomaamattomasti liikkumaan. Nyt kun ollaan karhua seurattu tässä joku reilu kilometri, ei hyvin pitkä matka, no olisiko yhteensä 2-3 kilometriä, niin se on sillä pätkällä niin varmasti niin reilu kilometrin verran kulkenut pelkästään ojia pitkiä. Nyt tässä on helppo seurata, kun on lunta, mutta sitten jos mietitään syksyllä metätystilannetta, että tuo oja on luultavasti vielä pikkusen veen peitossa siellä ja se on vaikka yöjälläkin, mitä se on kulkenut, ja se menisi tuolla samalla tavalla ojia pitkin, niin tuolla metässä yli 0,5 kilometriä, niin en tiedä mitenkä monen koira se jälleen oikein selvittää. Veikkasin ainakin, että omasta tarhasta niin ei löydy yhtään semmoista koiraa, mikä tuon menisi puhtaasti tuon jälleen tuollaisen. Että ei sitä tarvi aina kovinkaan kummoista ihmettä, kun tuntuu, että se karhu lähtee lentoon sen koiran eestä. Ja eihän osaisi itsekään ajatella, että perhana noin pitkän matkan menisi pelkästään ojia pitkin. Mutta kaikki on mahdollista, että siinä vaiheessa kun hyvä jäljitys piättyy tuollaisen, niin kannattaa miettiä, että hetkonen hei, että niinhän se keväälläkin kulki niitä ojia pitkiä. Tässäkin jos jonkun verran teitä, niin tuossa selvinä sillä, kun liinannut nämä tiet ja kahtonut sitten, että mistä se jälki olisi löytynyt uudestaan. Jos ei olisi löytynyt, niin sittenhän se olisi jäänyt kasvamaan. No niin, eli summattuna nyt on karhun käytöstä. Sen jälkeen kun se pesästä nousi ylös, niin se oli ensin siinä pesän suulla oikonut jäseniä varmaan viikonpäivät. Ja sen jälkeen kun se lähti siitä liikenteessä, niin se on nyt tullut
tullut niin linnun tietä jo yli 30 kilometriä tänne länteen ja jatkaa matkoa vielä eteenpäin, nuo jäljet missä oltiin, niin oltiin vuorokaus vielä jäljessä sitä. Niin. Kulkureitti on hyvin samantapainen kuin mitä oli tuon samankokoisen jäljen omistavalla eläimellä viime myöhäsyksyllä. Ja itse asiassa tuokki oli saman pellon läpi kulkenut kuin missä vielä kävi se karhu myöhäsyksyllä kauroa syömässä. Ja nyt on suunta tuonne länteen. Tuossa on vielä linnuntietä semmonen 500 kilometriä, mihinkä niin viime keväänä niin yksi karhu tappoi keskelle mehtäautotietä, niin hirven. Näitä aikoja oikeastaan pari viikkoa tästä eteenpäin, mutta viime keväänä oli niin lumitilanne ihan erilainen kuin mitä nyt on tänä vuonna. Voisi hyvin ajatella, että on sama eläin kysymyksessä, kun kulkureitit on niin samanlaista. Ja mitä muuta, niin jää tästä päivästä mieleen, niin, niin toivottavasti videollakin jollain tavalla näkyy, niin karhu ei ihan miten sattuu tuolla metässä kulemaan, se käyttää melkein aina niin jotta noita painanteita hyväksi, että se pääsee mahdollisimman näkymättömissä tulla kulkemaan ja en tiedä mistä se tulee, mutta just niin kuin kaikki tommoset tieylitykset ja muut vastaavat niin hyvin harkitusti se niistä yli tullut, että ei ole semmonen joutokääpälä. Mutta niin lähdettäpä seuraavaksi katsomaan tuolla itärajalla, että minkälainen tuo karhu on sitten, kun se innostuu sitä tietä käyttämään, että se yöaika hyvin niin paljon läpsyttelee teitä pitkin, niin käydäänpä katsomassa pikkusen sen käytöstä itärajalla. Ja jos ihmettelette, kun pikkusen lumitilanne vaihtelua, niin näitä videoita on kuvattu 2 eri keväänä, eli 2019 ja nyt 2020, niin 2 täysin erilaista kevättä. Niistä ollaan yritetty koostaa sitten mahdollisimman paljon tavaraa esiin. Ei mitään, lähdette kahtelemaan.